Terve vaan taas. Alkaa polttopuut loppumaan. Noin kuivat puut tuolta noin, niin pitäis tähän lisää. Siinä on tähän klappisäkkejä tos noin 1,5 kuution säkkejä ja ottaa muutama lava mukaan, niin lähdetään. Piikit pois perästä ja lyö portti tonne klappikoneen keulalle. Joo, sehän on hyvä siinä. Pikkasen voisi lapioida purua vielä pois tuolta. Ja laittaa akselin kiinni. Noin, ja sitten tuo akseli paikoilleen. Se on kiinni ja tuosta toi tonne, niin se ei pyöri. Ei pyöri mukana. Joo, mä kävin tuossa äsken tekee yhden kuoran puita tuosta pekin varresta, niin voitais pilkkoa näitä tästä näin. Tässä on vähän isompia pari kappaletta ja
vaihtelu on tähän pienempiäkin. Nää on vähän hitaita aina nää isot. Ei se mitään. Voitais katsoa miten tää ensimmäinen menee koneesta läpi ja sit ehkä keksii jotain. No, en tiedä. Katsotaan. Olisiko sattunut ekalla kohilleen? Katsotaas. Se on ainakin väärä pääsee. Sehän on varmaan aika hyvä. Sitten jos vetää pari lavaa tähän traktorin viereen valmiiksi tämän maahan, niin voidaan nostaa tonne suoraan lavojen päälle sitten. Tää saa piikit poistua. Tänne mahtuu yksi. No ne. Siinä on kuule säkille paikka. Mä kun ranin muuta teet tänään, mut onpa valmiin tulevaa varten.
Joo. Sit yhdestä pöllistä tuli tommonen määrä klapeja. Miten jos kolme isoa pölliä tekee, niin se on säkki täys. Pikkasen tarvitsis vaan isomman klapikoneen, niin menis pikkasen nopeemmin. Kun on semmonen hakkipilkkeen joku 4-3 tai vastaava. Jos aika nopea olisi tehdä. Joo, siinä olisi ensimmäisenäkin täys. Sitten vaan odottaa, että kuivuri on tyhjä, niin heittää sinne ja sitten vie asiakkaille taas. Nyt täytyy nostaa se tuohon lavan päälle ja sitten alkaa tekee seuraavaa. Laittaa sitten teidät tähän näin katsomaan. Joo, no painaa aika paljon noin 1,5-6 säkeä tuossa tuoretta koivua. Sitten kun mä teen silleen, että kun mä lasken tukea tai alas, mä painan niitä alaspäin niin kauan, että se nostaa tuota aisaa ja tuot niinku traktorin tuot
erää vasten. Se on paljon tukevampi silloin. Ei keinu läheskään niin paljon. Sitten kun ton kouran vie tänne tukijalkojen etupuolelle, tänne näin, niin totta kai se paino on tällä puolella, niin se painaa tuota aisaa alaspäin, jolloin perä nousee ylös. Sehän nyt ei haittaa. Kyllä pitäisi kestää, kun ei ole kuitenkaan niin paljon painoa. Joo, eiköhän tämä riitä tälle päivään. Se on moro.